Moro, mä oon Anton Lindfors Helsingistä. Mä oon kyllä aina tykännyt totta kai vauhdista. Mä tykännyt tosi paljon kilpailemisesta. Se on ehkä se suuri osa, että kun crossissa tulee se adrenaliini virtaus siinä ja pääsee oikein niin kilpailemaan toisiaan vastaan. Niin siinä tulee just kaikki mun lumilautalla aspektit aika pitkälle. Käännökset, hypyt, laudan hallinta, kaikki on tosi tärkeää. Kun sen yhdistää siihen kilpailemiseen, mikä on ollut mulle tärkeä, että skidistä lähtien, niin se on se juttu. Se, että saat tehdä jotain, mistä itse tykkää tosi paljon ja tavallaan sitä kautta vapautuu sellaisesta 9–5 hommista. Sä saa tehdä jotain erilaista kuin muuta, mikä on totta kai se on tosi hieno homma. Ja saa kokea tässä iässä reissuissa muita tällaisia, mitkä ei muuten varmaan olisi samalla tavalla mahdollista. Paljon ajattelin kisoja, crossikisoja kiertää ja toivottavasti pääsisi laskemaan isompiin X Gamesiin ja olympialaisiin. Pääsisi laskemaan ja toivottavasti menestyisikin siinä. Tällä hetkellä fokus on todellakin crossilaskemisessa ja varmaan tulee aina olemaan. Ja jos joskus vapaa laskeminen alkaa enemmän kiinnostaa, niin se on helppo yhdistää se crossilaskeminen. Viime keväällä käytiin Tamokissa Pohjois-Norjassa laskee vapaata. Se on kyllä tosi siistiä silleen, kauden loppuun ei tarvinnut hirveästi ajatella enää mitään kisoja sun muita tällaisia, niin se oli vaan rentoa käydä siellä cruisemassa. Vähän haikkaa vuoria. Se oli palkitsevaa sit laskea ne alas sen pitkän haikin jälkeen. Totta kai hyviä kisamuistojakin löytyy. Ne on sit niin periaatteessa kontrasti toisilleen ne kisamuistot ja tollaiset muistot. Totta kai, että esimerkiksi pääsi maailmancupin finaaleihin. Se oli kyllä tosi hyvä homma.